Moi! Täällä on Mustikka-LPS. Ja mulla on nyt tässä mun tulevassa sarjassa mukana Kaveri, minä Siiri I. Niin, hän on tässä minun LPS-sarjassani mukana. Niin sanotusti eka sarjani. Mut joo. Elikkä joo. Tän sarjan nimi on Vainoja. Tää on kauhusarja. Hiljainen Ja vainoja. tämä on varoitus. Sinua on varoitettu tämän jälkeen. Tämä sarja ei sovellu perheen pienimmillä. Tai no, tämä sarja ei sovellu alle 6-vuotiaille. Tai 6-vuotiaille. Niin. Tämän ikäraja on, että sun pitää olla ainakin 7. Eli tää on periaatteessa niinku K7. Niin. Mut mennään tähän videoon. Mä en halua. Miksi? Miksi aina mä? Mä häviän tän aina. Aina. Aina! Häh? Mitä ihmettä? Toi oli merkki siitä, että mä hävisin. Joo. Elikkä toi oli merkki siitä, että mä hävisin. Kumpa joku tulis tänne. Moi. Moi Rachel. Mitä asiaa sulla oli? No, olisit sä eikö siis olisiks mä ja Jack voitu tulla teillä? Joo, tietty. Me tullaan nyt. Miten te noin nopeita ootte? En mä kuule tiedä. Mennään kaupungille. Joo, mennään vaan kaupungilla. Koitetaan nyt nämä meidän asiat on vähän täällä nyt sekaisin. Mitä me voitais tehdä? Hei, onks tuolla puun takana joku? Ei. Joo, ei ainakaan mun silmiin ottaen. Oi joo, okei. Hei, kuunnellaanko sitä mun lempimusiikkia? Mä laitan sen mun kännystä. Mene pois tieltä, Jack. Hei, mä laitan silti sen musiikin, se aina auttaa. Joskus pelottaa, mä kuuntelen tätä, koska tää aina piristää mua. Tää mikä onkaan. Mä en tiedä, että mikä nimeä. Missä se on täällä? Silloin tätä puhelinjuttua ei voi toimia vain. Tossa. Hei, laita se pois! Joo, ei tarvi huutaa. No ei tuon melun keskeltä kukaan kuule mitään. Niinpä. Hei, miksi toi puu ilmestyi tuohon? Hipsejä. Nam. Oliko sulla mukaan sipsejä mukana? Joo, haluat saada. Okei. Hyvä. Onko hyvä, Jack? Joo. Sä otit toisen.
Mitä siitä? Joo. Nyt täällä